hyvin itse varmasti eteenpäin. Aina. Elikkä, tervepä terve. Minä olen siis Koodersin Miikka, niin kuin paidassakin lukee, että se on Miikka. Ja tällä kertaa meidän olisi tarkoitus puhua lunttaan täältä vielä nykyajan kouluttautuminen kautta nykyaikainen kouluttautuminen kautta vaikka isovanhemmat mitä sanovat, niin lukijoille ainoa vaihtoehto. Mulla on täällä mukana myös ihmisiä, jotka ovat nykyaikaisesti kouluttautuneet, eli saatiin asiantuntija paneeli mukaan, eli täällä on nytten myöskin veikeitä kursseja käynyt Vili Moisio. Moi. Ja sitten myös oikein innokkaasti ikouluttautunut Iida. Tere. Mä oon hyvä tämmöisissä niin kuin samalla kirjaimella alkavissa lauseissa. Ja mä oon taas edustan sitä ihan normaalin putken käynyttä Miikkaa. Eli mä oon Miikka, mä sanoin sen jo. Tosiaan, nykyaikainen kouluttautuminen. Ja mä nyt en tiedä, että onko tässä helpointa lähteä. Lähdetään liikkeelle oikeastaan ihan sillä, että ihmiset tietää, mistä me tullaan tämän aiheen kanssa. Niin jos kukin kertoisi vähän niin kuin lyhyen version, niin lyhyen kuin mahdollista, mutta mielellään etä liikaa asioita pois lyhyen, että tuliko teille jotain ulkoista painetta, esimerkiksi suvulta tai muuten, mikä on aika yleistä, ja tai minkälaista, no onko sitä sitten ei ja tai vaan, ja minkälaisen opintopolun olette tähän asti käyneet, ja jos siinä on jotain tästä perinteistä poikkeavaa, niin vähän nostella niitä esille, niin saa kuulijat, katsojat vähän lähtötilannetta. No itsellä nyt oli semmoinen aika loppuunsa aika peruskummissi, että no peruskoulusta menin sitten ekana amikseen ja nyt on alkamassa sitten ammattikorkeakouluopinnot, mutta me tein sen amiksen aikana sitten jotain, oli joku tämmönen ihan uusi systeemi, niin kun, missä minä olin varmaan ensimmäisiä ihmisiä, että käydään ammattikorkeakoulun, mikähän se nyt oli siis, tietojen käsittelyn tradenomin puolen niin kun kursseja, ihan kun minä olisin niin kun opiskelijana siellä. Ja nimenomaan ehkä paino sillä, että olet ollut amistunnelijana, oli AMK-kursseja. Niin. Se niin ehkä just se tärkein osuus kyllä tässä. Että niitä sai tehdä sitten eteenpäin. Ja siinä oli joku vielä tällainen idea, että kun saat jonkun tietyn opinto vai onko se opintopiste? Joo. Niitä, jossakin on opintopisteet ja jossakin on jo. Niillä on ihan ihme nimiä, niin. Mutta ihmiset ehkä niinku, samaistakaa tämä siihen, mitä te keräätte, kun te koulussa käytte. Joo, eli jotain pisteitä anyway. Niin kun niitä oli tarpeeksi, niin oliko se, että sai jossain erillishaussa tai jossain sitten hakee sitä sille alalle, ja ne sai periaatteessa, no kaikki ne kurssit, mitä olit tehnyt, niin sait vaan, ne oli sitten tehty, piste. Mm. Ja no itsellä nyt ei ihan sitten siinä hetkessä, niin en saanut niin paljon tehtyä niitä, että se olisi siihen, riittänyt siihen erillishakuun, mutta kun minä olen nyt kumminkin jatkamassa sille samalle alalle, niin pitää katsoa, että saanko me sitten jotain hyväksylukuja niistä, että mitä me on tehnyt. Ja joko se sivusit sen, että tuliko sulla mitään niin kuin ulkoista painetta siitä, että minne pitäisi mennä kouluun? Niin joo, se piti vielä. Ehkä hyvin pientä semmoista, että kai taettiin ehkä jotain sanoa ennemminkin näin, että harkitse vakavasti, että haluatko lukioon mennä kummiskin ja jee, jotain tällaista. Luulen ainakin, että perusmeininkiä, mutta minä harkitsin vakavasti ja menin amikseen. Joo, no siis mähän peruskoulussa halusin lähteä sitten niin kuin, tai peruskoulun jälkeen amikseen valokuvausta opiskelemaan.
mutta sitten tuli lähipiiristä silleen, että ei, että menen lukioon, kun kaikki muutkin on mennyt lukioon. Oli siellä, no mä menen sitten lukioon ja menin musiikkilinjalle ja sitten mä olin lukiossa silleen, no niin, mä voisin sen jälkeen sitten mennä ammattikorkeaseen medianomiksi. Ei, kun mene yliopistoon, että, tota, että siellä voit opiskella ruotsia, että kun se on sulle niin helppoa, niin mene vaan sinne. Ja no, mä menin yliopistoon, olin siellä vuoden, rupesin vihaamaan kieltä. Ja tota, sitten sen jälkeen mä olin, että no pitäisiköhän nyt niin kuin ammattikorkeaseen mennä. Ja sitten tota, tuli taas lähipiiristä, että ei ainakaan niin kuin mitään luovaa alaa, että kun ei työllisty, että ei ole töitä, niin kuin, tai ei tule olemaan töitä niin kuin 5 vuoden päästä. Ja tota, no mä hain sitten sairaanhoitajaksi ja en päässyt, ja oli silleen, no mitäs tässä nyt sitten tekisi. Ja sitten muutin Turkuun ja olin silleen hashtag jolo, ja hain sitten amikseen aikuispuolelle media-alaa, ja sillä tiellä ollaankin nytten, että koulu loppuu tuossa ensi vuoden alkupuolella ja sen jälkeen sitten olisi tarkoituksena jatkaa media-alan opiskelua heti ammattikorkeassa. Ja ihan silleen tavalla, että tämä on helppoa tämä jakso katsoa myös 10 vuoden päästä, niin eli että oli niin kuin vuoden opinnot, joista olet vähän yli puolen välin. Puolentoista vuoden. Josta olet vuoden kohta opiskellut. Joo. Just tätä, että tämä on vähän helpompi sitten niin kuin jälkikäteen ymmärtää. Joo. No niin, milloin tämä on kuvattu ja milloin tämä on se maaliskuu. Joo, mutta joo, ja se oli niin, ja sullakin, eli teillä on vähän molemmilla on ollut sillä vaikuttamassa se, että on vähän tullut ulkoa semmoista, että mennyt lukioon. Ja tota, no joo, ehkä mä avaan omanikin, vaikka mä oon sitä sivunnut, mutta koska jakso, niin loogista. Eli mä oon tosiaan sitten nyt sitä perinteistä polkua tietyllä tavalla edustamassa, eli oon käynyt peruskoulun, sitten yläasteen kävin niin kuin musiikkiluokalla, eli olin aina sitten kevätjuhlissa ja kaikissa esiintymässä, lähinnä laulajana tai rummuissa. Tärkeä fakta, jos ette tienneet tätä, että osaan laulaa ja soittaa rumpuja. Ja tota, sitten siinä vaihteessa tuli tämä, tota, no, mulla oli siis se ehkä iso muuttuja moneen muuhun ihmiseen, en tiedä jopa, no ehkä edes tähän sohvan väkeen, mutta kun mä tiesin ihan vaahtosammuttimesta asti, että mä haluan tehdä tietokoneella juttuja, niin sitten kun opon kanssa kävi aggressiivisia keskusteluja, niin sieltä aika selkeästi tuli, että no, tuolla olisi tuo datanomi, joka oli sitten, että no, datanomi. Ja sitten tuli suku, että niin, mutta meepä lukioon, kun lukio on ainoa oikea tapa kouluttautua. Niin sitten minä otinkin S-kortin hihasta ja kävin kaksoistutkinnon. Elikkä sain sen lakin, että sukulaiset on tyytyväisiä, ja sain sen IT-alan koulutuksen, että minä olen tyytyväinen. Ja kävin sitten sen, ja se mulla venyikin sitten, eli just tämä kun normaali, eikö se nyt ole 3 vuotta normaalisti amissa? Joo. Niin se oli, että mulla meni sitten 4 vuoteen, josta mun, niin kun, joka oli lähimpänä sitten mun työttömyyttä, kun mä silloin 5 vuotta vaan hengasin ja odotin kirjoituksia. Opintotuki toki rullasi, niin ei se haitannut, mutta kyllä se vähän niin kun rikkoo ihmistä, joka ei pysty olemaan tänäkään päivänä viikkoa pidempään lomalla, niin 5 vuotta vaan istua ja pelata bovia. Sain kyllä, ne jotka muistaa, niin Tokki eli Trial of the Crusade aikana, Wrath of the Lich Kingissä, mulla oli kaikki hahmot, melkein parhaassa mahdollisessa geareissa ja maksimilevulla, ja aina sit oli mukavaa keskiviikkona herätä siihen, että kaikki tulet, hei alttiraidia, ja sit käytiin muiden työttömien kanssa juoksemassa niinku kymppimäneen ja kirjaimellisesti vähintään 4 runia niinku putkeen, että saatiin alteelle gearit. Ja niille, jotka ei ymmärrä vavista, mitä niitä kuulostaa yleisesti säälittävältä, jota se oli. Ja sitten niinku tämän jälkeen aika lailla tuli, kävin vuoden töissä. Pääsin alaan töihin suoraan amiksesta, mikä oli ainakin silloin semi-tavatonta, eli siitä olen taputellut itseäni selkää, että hyvin meni. Mutta sitten mulle sieltä vähän suoraan sanottiin, että nyt olisi kuule semmoinen tilanne, että sinun kannattaisi käydä koulussa, että sun ei kannata jäädä vaan amispapereille, koska elämässä on hyvä, että jotkut muut paperit. Ja sitten läksinpä sitten kokeilemaan onneani, eli hain itse sitten ihan perinteisesti tänne niin kuin IT-tradenomi ja ohjelmistoinsinööri puolelle, ja sinne sitten pääsin molempiin ja valihin insinöörin, ja olinkin sitten myöskin viimeinen,
taisi olla viimeinen vuosikurssi, jotka kävi se insinööri, vai oliko, että meidän jälkeen tuli vielä yksi. Mutta sekin on niinku semmoinen esimerkiksi, että niinku IT-insinöörejä ei enää tule Joensuusta. Se linja lopetettiin, koska IT-tradenomeilla oli etäopiskelu ja sitä on halvempaa ylläpitää, niin pistetään nörtit tällä halvemmalla tavalla, koska eihän IT-alaa tarvita Joensuussa. Ei ole minkäänlaista osaajapulaa koodareista. Eli missään uutisissa ole joka päivä puhetta tästä. En yhtään niinku nyt tästä ole vähän katkeraa, että koska olen muiden paikallisten pomojen kanssa tästä kanssa jutellut, että vähän harmittaa, kun vähemmän tulee koulusta IT-osaajia. Mutta siis lyhykäisyydessään tämä oli tosiaan mun polku. Eli mulla oli vähän tämä perinteisempi, ja ehkä niinku sekin mainittakoon, että siis tosiaan kun olen yrittäjä, koodersin yrittäjä, niin sekin, että, niinku, että en ole mitään yrittäjäkouluja käynyt. Olisin halunnut, koska mä jo niinku AMKin puolivälissä perustin koodersin. Ja sitten oli vähän se ajatus, että tästä olisi ehkä hyvä tietää vähän enemmän. Mutta se oli niin hienosti rakennettu, että ne linjavaihtoehdot, mihin erikoistua, oli joko automaatio, palvelut, joka palvelut on niin kuin palvelimet ja asiakaspalvelu ja aspatyöskentely, kaikki tämmöinen. Sitten ohjelmointi, minkä minä valitsin, tai yrittäjyys. Et se ei ollut niin, että voit olla niin kuin joku näistä kolmesta ja yrittäjyyskursseja, vaan se oli vain niin kuin yksi niistä rinnakkaisista. Ja sitten mulla tuli vähän se, että no, ehkä mulla on niin kuin enemmän hyötyä siitä, että mie osaan tehdä sitä työtä, kun että mie niin kuin tien jotain yrittäjyysjuttuja. Toki siitä nyt on monet muut blokkaukset taas sitten, että mitenkä se meni, koska piti sitten opetella vähän sitä yrittäjyyttä. Mutta nyt kaiken sen mutkan kautta nyt, että eka kymppi minsa, kun on vaan poltettu siihen, että mitä ja miten myö on tehty, niin vihdoin asiaa. Eli se, että mitä niitä keinoja muita on. Ja näitä linjoja ainakin, niin on tosiaan yksi semmoinen niin kuin yleistyvä juttu, on oikeastaan itse molemmat, mitä työ edustatte nytten. Eli just tämä, mikä oli vidillä, että tulee sitä, että no kai sen nyt voi, en tiedä ketkä kaikki aina suuttuu mistäkin, mutta minä nyt sanon, että ammattikouluopinnot on niin kuin alempi tasoista kuin AMKki ja yliopisto-opinnot niin kuin joidenkin termien mukaan koulutustasoltaan. Ne on niissä pudotusvalikoissa, kun täytätte kyselyitäkin eri kohdassa, joten minä menen nyt vaan sen pohjalta. Niin se, että nimenomaan mahdollistetaan jo tämmöisiä vähän niin kuin, että hei, käy tämmöisiä ekstra juttuja. Mulle lähimpänä, mitä minä olen tommosista edes nähnyt, oli, että minä yläasteen matiikan tunnilla sain lukion tehtäviä, että sain kursseja tehdä niin kuin matiikasta pois ja sitten ei tarvinnut käydä matiikan tunneilla. Ja se on niin kuin lähimpänä, mitä minä olen nähnyt tämmöistä. Eli sen puolesta ehkä kertoo myös se, että työ olette myös toki muistaakseni molemmat vähän nuorempia kuin minä, jonka kautta niin kuin tulee sitten se, että se on ehkä enemmän nykyaikainen juttu, että on oppilaitoksetkin herännyt siihen, että eikö se nyt ehkä ole vähän tärkeämpää, että ihmiset oppii. Niin, aika lailla, koska itselläkin nyt, no, kolmas vuosi nyt meni vaan siis, kun tosissaan oli kolmantena vuonna näitä AMKki-kursseja sitten, niin jos niitä ei olisi ollut yhtä, niin eihän mulla, oliko mulla olisi kolmantena vuonna mitään juuri? Ei. Harjoittelu. Niin, harjoittelu. Itse asiassa harjoittelunkaan ei olisi tarvinnut mennä senkin verran, että me nyt vaan menin, koska halusin, mutta niin, me olisin voinut jo joulukuussa valmistua periaatteessa, jos ei olisi ollut. No olisin, niin, no AMKinkin ne kurssithan voi lopettaa, jos haluaa, näin. Mutta joo. Että ei kolmantena vuonna olisi ollut yhtään mitään periaatteessa sitten, jos juurikaan. Menikö sulla sitten niin päin, että siellä kävit niinku niitä kursseja pois hirmu rynnimällä, vai oliko sulla näiden AMKki ja muiden kikkailujen tai jonkun muun syyn takia niinku jotenkin vähemmän opintopisteitä, että tarvitti kerätä? Tai tavallaan, että tiedät sä, että niinku mistä se johtui, että sulla kuitenkin AMIS meni niin, että sä periaatteessa teet sen 2 vuoteen? Mie en tiedä, minulle vaan lueteltiin pisteitä, silleen kävin varmaan opon kanssa puhumassa silloin muutamaankin otteeseen, ja varmaan olisiko se ekalla kerralla ollut, ja se vaan sanoi, että joo, että teet nämä, tai se hetken laski siinä, ja sitten sanoi, että joo, että ei sulta puutu kuin nämä ja nämä, sitten se voit vaikka valmistua. Sanoin, että mitä, eikö minun pidä vielä harjoitteluun mennä ja tehdä tämä ja tämä ja tämä, ei. Voit valmistua, jos haluat. No silleen, että no, minä haluan harjoittelua, kiitos.
Ja tästäkin tosiaan sitten se ehkä yhtenä tietona, eli minähän olen siis tietenkin itsekkäästi tulkinnut tämän niin, että se ei ollut niinkään, että Vili halusi käydä harjoittelussa, vaan Vili halusi käydä koodersilla harjoittelussa. Eli just siis sekin ero, että nämä tämmöiset asiat on, mitkä meillä oikeassa yritysmaailmassa vaikuttaa rekrytoinneissa. Että koska itse muistan ainakin, että olin niin kuin semi-persereikä ihmisenä niin kuin amisaikkaan. Niin sitten se, että niin kuin sen ikäluokan ihminen ajattelee, että minä haluan käydä just tuolla. Niin kun, no näin se tarina on minulle asti tullut ja se on hyvin niin kun, toiminut tämä niin kun, kehuskelu siitä suhteesta. Niin sitten just se, että kyllähän se nyt antaa niin kun, työnantajalle vähän eri kuvan, että jos ihmisellä olisi niin kun, mahdollisuus päästä irti siitä koulusta, mitä käyvään lähinnä ihmiset yleensä sen takia, että ne pääsee töihin, ja sitten se, että ne niin kun, käy asiakseen sen koulun kautta vielä harjoittelun, kun pääsee, niin se on ehkä niin kun, se, että se innostuneisuus ja aito halu oppia ja nähdä, niin työnantajat tykkää siitä. Mutta sitten tämä Iidan allas, eli mitä on nyt myös näkynyt, koska Oona on esimerkiksi samantapaisesta altaasta peräisin, eli nämä noin vuoden kestävät täsmäkoulutukset on miten minä olen elokeroinut. Mm. Niin oliko tämäkin, oliko se itse muuten nimellä, muistatko, että oliko se nimenomaan se sana täsmäkoulutus siinä, vai oliko se vaan niin kuin joku media-alan siis, perustutkinnon pikaversion? Siis Turku. Se on niin kuin media-alan perustutkinto. Niin se on sillä nimellä kuitenkin. Joo, mutta koska se on niin kuin aikuispuolella, niin mä oon ymmärtänyt, että sen takia se on sitten tämmöinen niin kuin lyhyempi. Ja okay. Että meillä on 1-5 päivää viikossa koulua. Tai välillä, että ei ole ollenkaan. Joo. Koska opettaja on jossain. Terkkuja Turkuun. Mutta joo, eli niin, että se oli, sullakin oli vähän nyt tätä kautta, eli vielä ehkä niinku sekin sitten niinku tähän argumentteihin sekaan, että se Oonan juttu oli nimenomaan, kun oli tämmöinen, että opi vuodessa koodariksi jälkiä jättämättä juttu, mikä oli tuolla Amiksella, niin se oli taas sitten semmoisesti, ja se oli niinku vuoden, ja se taisi olla nimellä täsmäkoulutus. Ja mä oletan, että nämä täsmäkoulutukset on yleensä tarkoitettu, tosi en tiedä, onko se vähän sama aikuislinjoillakin, että ne on tarkoitettu jopa tietyllä tavalla niinku uudelleen, kouluttautumiseen myös, että voi vähän niin kuin alanvaihdon tehdä. Joo, näin mä oon ainakin ymmärtänyt, että tuolla on, että sen takia se on niin lyhkäne, että pystyy sitten, tai ei tarvitse sitoutua 3 vuodeksi siihen, vaan että niin kuin riittää se, että oot sen 18 kuukautta. Joo. Ja se on ehkä sen takia, se on aika joustavia ne oppitunnitkin sitten, että Juu. ihmiset oletetaan, että ne käy töissä tai muuta. Joo. Tuosta tulikin mieleen, että sellainen, että meillä oli ainakin Amiksessa silleen, me en ole ihan varma, että mikä siinä oli logiikka, mutta kun oli ne ihmiset, kuten minä, ketkä tulee niin kuin suoraan peruskoulusta, eli niillä oli se 3 vuotta. Sitten tokana vuonna oli niitä ihmisiä, ketkä kävi niin kuin justiin sen aikuiskoulutuksen, sen 1 vuoden jutun. Ja sitten oli taas niitä, ketkä, ihan pari ihmistä, ketkä niin kuin kävi sen saman, aloitti samaan aikaan kuin minä, mutta ne valmistui sitten taas 2 vuoteen, koska niitä ei tarvinnut käydä jotain niitä, mitä ne on, Y-aineita, niin, eli yhteisiä aineita. Joo. Niin me varmaan miettii silleen, että hetkinen, niitä oli nyt 3 muuten meidänkin luokalla. Eli noitakin on. Ja se muuten itse asiassa sanon muistaessani sitten tuosta, ponnahdan suoraan, eli nämä Y-aineasiat. Eli niille, jotka ei tiedä, miten kaksoistutkinto toimii, niin siis kaksoistutkinnon pääpointtihan oli nimenomaan siis se, että ne ammatilliset opinnot oli samat, mutta sitten Y-aineet nimenomaan. Eli nämä yhteiset aineet, eli ne on just nämä niin kuin perinteiset lukioaineet, jos nyt mietitään näitä lainausmerkkejä niille, jotka vaan kuuntelee, niin nimenomaan, eli just nämä matikka, mitä muita niitä on? Englanti, äidinkieli, ruotsi. Niin just kielet kaikkiaan. Ja just niinku tämmöiset, niinku mitkä on, no jos nyt sanoo niinku lukioaineet tälleen kärjistettynä, niin ne käytiin sitten, eli meilläkin oli niin, että meillä oli yksi semmoinen ihan tosi iso, se oli 30 tai 40 hengen ryhmä, millä käyttiin ne Y-aineet, koska ne oli sitten kaikki niinku silloinen PKKY, nykyinen Riveria, niinku että kaikki ne saman vuosikurssin kaksoistutkintolaiset kävi ne yhteiset aineet niin kuin samassa. Ja se oli sitten hyvä, kun meillä oli niin kuin se Otsolassa oli se meidän kampus, tämä nyt on ehkä enemmän joensuulaisille, että en rupea selittää välimatkoja muuten, mutta sitten oli, että Otsolassa oli ne amisaineet, ja sitten keskellä päivää saattoi olla lukioaineita, ja sitten taas lukioaineiden jälkeen amisaineita, ja lukiotunnit piti käydä Peltolassa. Niin sitten oli kiva, että piti sitä väliä sille, ja oli se vartti aina sen aikaa liikkua, niin oli
oli seikkailu. Mutta nyt kyllä näköjään, kun kaikki kampukset vaan purettaan, niin en tiedä mitä tapahtuu. Mutta sitten tietysti voisi ehkä tähänkin lähteä nyt, että mä täällä nyt niitä muistiinpanoja, niin vähän tästä, että mitä niin kuin on näitä nykyaikaisia kouluttautumisvaihtoehtoja. Teilläkin on jotain, ja sitten jos tarvittaessa tulee mieleen tästä miun maininnan kautta joku teidän juttu, niin nostakaa vaan esille, koska ihan sillä, että tämä ei veny rajattomaksi tämä podcastin pituus, niin yritetään vaan nyt saada mahdollisimman paljon niitä erilaisia kerrotuksi, että kaikki oppii. Eli ehkä nyt tämä päällimmäinen ja meitä lähimpänä on opinnollistaminen, joka on tämä uusi tyyli, millä esimerkiksi Codersin Oona käy tällä hetkellä AMK-opintoja. Ja opinnollistamisen pointti on lyhykäisyydessään siis se, että käydään vähän niin kuin ne OPSin opetussuunnitelman mukaiset kurssit, mutta niistä kaikista kursseista on optio vähän niin kuin tehdä ehdotus, että hei, mie käyn töissä ja tämän kurssin oppimistavoitteet on nämä, joten mie nytten annan ehdotuksen, että näin minä todennan, että ne kurssin oppimistavoitteet täyttyy. Eli teen vaikka tämmöisen tehtävän töissä, tai olen jo tehnyt tämmöisen tehtävän töissä, ja sit mie voin sulle antaa ne, esim. Tässä tapauksessa ne koodit, ja lisäksi raportoida sen, mitä tein. Ja sitten sillä niin kuin tavallaan käymättä siellä kurssilla, se kurssin opettaja kuitenkin on se, joka niin kuin päättää, että hyväksytäänkö tämä, ja sitten se, että niin kuin hyväksytäänkö se laajuus kaikkiaan. Ja tälleen se on nytten, Oonakin menee jo, niin kuin, onko se nyt kolmas vuosi taittaa jo alkaa. Eli se on niin kuin nytten hyvin mennyt, siitäkin on meillä aiempi blogcasti tehty, opinnollistaminen perse edellä puuhun. Ja tämä nimi viittaa siihen, että me lähdettiin tekemään niin kuin täällä Codersin päässä sitä ihan väärin. Koulu ei tehnyt siinä mitään väärin, myö tehtiin, paino sillä. Että me yritettiin tehdä yhtä aikaa niin, että hei Oona, teen näitä työjuttuja, ja sitten tähän kurssille teet tämmönen pikku projekti. Ja sitten kun rupesi tulemaan enemmän ja enemmän niitä työjuttuja, niin sitten tuli vaan liikaa taakkaa. Niin meidän niin kuin just se alku meni ihan perse edellä puuhun todella. Ja ehkä sitten jos Karelia AMKin väki kuuntelee, niin pelotteluna valmiiksi, että meillä on tavoite, että Vilikin ainakin osittain opinnollistaisi juttuja. Mutta ollaan siitä sitten yhteydessä erikseen, ei keskustella sitä nyt tässä. Mutta onko niinku tästä opinnollistamisesta mitä ajatuksia ja tai tiesittekö tämmöisen jutun olemassaolosta ennen kuin kuulitte sitä Codersilla? Muistaakseni ihan joskus on kuullut sen, mutta en ollut ihan varma, että miten se tarkalleen menee, se koko systeemi. Mutta kai on kuullut jo ennemmin. Joo, kun se tuosta oli se, että siitä se nimenomaan taustana se, että miksi tätä vähän niin kuin kysyin, oli se, että mitenkä se siellä AMKin päässä sanottiin oli, että niitä on tehty vasta ihan yksittäisiä Suomessa. Että se oli niin kuin ollut puheenaiheena jossain ihme, mikä on joku Suomen opojen konferenssi ry jossain. Että sitä oli niin kuin hypetetty ja puhuttu, että tämmöinen on mahdollista, mutta ei ollut löytynyt niin kuin ketään, ketkä toteuttaa sitä. Koska se tietysti vaatii aika tiiviin yhteistyön nimenomaan sen opiskelijan ja sen yrityksen kanssa, mitä on tosi vähän, että on valmiiksi niin kuin semmoisia, jotka on valmiita ihan kunnolla sukeltamaan tähän. Että Oona oli kuulemma, kai sitten ainakin Karelia AMKin, vai jopa jossain välissä sanottiin, että ehkä Suomen niin kuin ensimmäinen, joka opinnollistaa koko koulutuksessa. En tiedä, tämä oli vaan sanottu, koska ei sitten kovin moni ole hirveästi blogannut, kun yritti vaikka hän googlettaa ja etsiä, niin ei sitä niin kuin löytynyt tavallaan case-esimerkkejä. Mutta tämä opinnollistaminen on yksi vaihtoehto. Et siinä vaan se isoin rajoite on, että no, että voi nyt moni ihminen järkeillä itsekin, että mitenkä monella teillä olisi ollut niin hyvät välit johonkin firmaan niin kuin siinä välissä, kun aloitatte AMKia esimerkiksi. Mutta mitenkä niin kuin sitten, no ehkä nyt Vilille tähän vastaus on toivottavasti positiivissa sävyytteinen, mutta herääkö teille sitten senkaan mitä ajatuksia, että olisiko teillä sitten, kun kuitenkin molemmat olette kerta AMKin päällä hössä, niin kiinnostusta sitten innolla hyödyntää tätä opinnollistamista jossain määrin. Ehdottomasti. Kyllä. Haluan tämän. Kyllä mullakin on se, että haluaisin, niin kuin, koska joo, opiskelu on kiva, mutta kyllä mä enemmän niin kuin itse opin ja tykkään tehdä silleen, niin kuin käytännön läheisesti. Kaikki niin kuin hommat ja siitä se, että niin kuin pääsis
pois sieltä kouluympäristöstä, mutta kumminkin niin kuin samalla veisi eteenpäin sitä omaa opiskeluaan. Niin ne kuulostaa vähän liian hyvältä ollakseen totta, mutta se on totta. Niin, niin ne. Ja just se, että se on, niin kuin, se on kuitenkin nykyään mahdollista, ja se on kuitenkin niin kuin, no sinällään niin kuin harjoittelut ja muut, että ainahan sitä ihmiset sanoo, että opin harjoittelussa paljon enemmän kuin koulussa ikinä, mutta se on vähän niin kuin se pointtikin, että koulu ei niinkään, minä en näkisi, että etenkään nykyään koulu ei niinkään opeta enemmän kuin se niin kuin valmistaa työelämään. Se on niin kuin, mutta se on niin kuin, että varmasti termillisesti se on loogisemmin niin kuin puhua opettamisesta, mutta just niin kuin suhteessa siihen, että miten työelämässä sitten toimitaan, niin se on rajallista, mihinkä tämmöisellä niin kuin, en tiedä, leikki tai virtuaalisointi, kaikkina vähän huonoja sanoja, mutta se on niin kuin, että simuloidaan työelämää, on hyvin eri juttu, kun tehdään työelämässä juttuja vielä kuitenkin. Että sen puolesta näkisin myös, että tuossa on etuus, että just niin kuin, no autokoulu on se paras esimerkki, mistä aina niin kuin sanotaan se, että sinä et opi täällä vielä ajamaan, sinä opit täällä säännöt. Et sinä tulet ensimmäisen, siitä kun, silloin kun saat kortin, niin sinä tulet ensimmäisen kuukauden aikana niin kuin oppimaan paljon enemmän kuin autokoulussa niin kuin sitä itse ajamisesta. Tämä on vähän se sama metafora, pätee vähän kaikkeen. Mutta koska tästä opinnollistamisesta on kokonainen erillinen blogi, niin sitten voidaan suoraan hyppiä sinne seuraavaan. Josta itse asiassa tulisi vastaan tämä, mikä nyt kaiketi, koska termi ei ole nyt nykyään koulut, vaan nimenomaan kouluttautuminen. Niin tämä mestarikisälli-ohjelma. Tästä on niin kuin paljon ollut hypetystä joka röörissä, mutta mä en ole sitä hirveästi niin kuin itse selvittänyt enempää, jonka takia me sitten hättyytin, että työ selvitätte. Niin kertokaas minulle, että kuulijoille vähän se mestarikisällistä. Ja minä samalla spoilaan teille, että minä kuvaan tällä parhaillaan vlogia, niin minä kuvaan sitä tässä samalla sitten. Joo, no siis sehän tässä, mitä nyt itse tuossa tsekkailin vähän, niin se taisi olla vaan noin, että kun firmalla ei ole, tai firma tarvitsee työvoimaa, ja niin ne voi niin kuin jonkun senioriosaajan tai jonkun tällaisen vaan valita niin kuin kouluttamaan periaatteessa. Niin kuin, se vähän riippuu minun mielestä tilanteesta, että jossain sanottiin, että opiskelijan, mutta kai se nyt voisi tarkoittaa, että ihan kenet vaan. Media. Me ymmärrän se, että se nyt varmaan sopii kaikille kumminkin. Onko täydennettävää? No, se mistä mä luin, niin, siinä oli, että riittää, että on, no siis tää oli niin kuin ohjelmistoalan tämmönen niin kuin mestari- ja kisäiliohjelma, että ei ole niin kuin vaatimuksia muuta kuin se, että niin kuin kiinnostaa niin kuin se ohjelmistoala ylipäätään ja että on jotain niin kuin alustavaa käsitystä, mitä se on. Mutta että ei ollut mitään, että pitää olla opiskelija tai tämmöistä vaan. Tuliko sinussa teidän esimerkiksi mitään tietoa esim. Niin kuin ihan sitä rahaa puolesta? Et oliko siinä esimerkiksi, että siinä joku oppilaitosyhteistyö ja saa jotain työmarkkinatukkeja tai opintotukkeja tai joltain taholta jotain rahaa, tai onko se palkallista? No sen verta siitä tuli, että niin kun se ihan vaan siis riippuu siitä, että mikä se on se firma, koska... Vai voiko sanoa jopa ehkä tässä tapauksessa tarkentaa, että järjestävä taho, niin. Koska se voi olla ehdottomasti muukin kuin firma, joista puhun kohta itse lisää. Niin, joo. Eli ilmeisesti se voi joissain tapauksissa olla vaan semmoinen, että se on heti siitä tämän mestarikisälli homman alusta alkaen koko aikainen niin kuin työsuhe, mutta se on vaan se mestarikisälli aika on niin kuin, no se on vaan koulutusaika, mutta siitä maksetaan niin kuin ihan palkkaa perustavalla. Mutta sitten taas joissain tapauksissa ei, että siitä saa jotain tukea vaan sen ajan ilmeisesti. Tuliko tähän mitään muita Iidalla? Ei, että oli niinku kanssa sama, että se ei ole niinku pelkkä koulutusohjelma, vaan niinku se on vakituinen niinku koko päiväinen niinku työsuhde periaatteessa, että siihen pitää pystyä sitoutumaan sitten. Johon pitää niinku itse ainakin niinku tavallaan niinku työnantajan näkökulmasta sanoa, että tuohan on niinku vähän samanlainen sinällä kuin tuo opinnollistaminen, että
siinä melkein pitää tietää se tyyppi, koska etenkin jos se niinku on niin, että niinku, näin niinku kärjistettynä sanottuna, että jos niinku firman pitää niinku ihan palkata se tyyppi, ja sen lähtötilanne voi olla, ettei osaa mitään, ja että sitä tyyppiä ei tyylin koskaan tavannut tai kuullut siitä, niin se on aika hitommoisen kuulonen riski, niin kuin näin sanottuna, ottaa semmoinen tyyppi, niin kuin, että no niin, palkka rullaa, sä et vielä osaa yhtään mitään, aloitetaan. Että tämän takia siis, koska mä itsekin olen siis tästä Mestarikisälle-ohjelmasta olen kuullut, mutta en hirmu tarkkaan selvittänyt. Elikkä olikohan se vuosi pari sitten, niin Joensuussa pyöri tämmöinen Mestarikisälle-ohjelma, ja sitä järjesti silloinen Josek, nykyään on siis osa Business Joensuuta, eli Joensuun seudun kehittämisyhtiö oli silloin. Et ne niin kun järjesti sen, ja se oli, että sieltä pystyi niin, niin että firmat pystyi ilmoittautumaan, että me tarvittaisiin osaaja, ja sitten niitä kisällejä pystyi niin ilmoittautumaan. Että, niin se oli jopa niinpä, että sitten niitä paikkoja vähän niin kun ihan julkisesti ilmoitettiin ja mainostettiin, että oli esimerkiksi ihan paikallista niin kun, ravintola catering yrittäjää, joilta oli, että hei, että meillä olisi nyt tämmöinen ja me tarvittaisiin meille kisälliä. Ja olihan mainostoimistoyrittäjiä ja painotaloyrittäjiä, että hei, että tarvittaisiin kisälliä tänne. Että ne oli vähän niin kuin, että tulee se julkinen paikka ja siihen pystyy vähän niin kuin hakemaan. Ja sitten siinä oli se, että Josekki muistaakseni, en muista paljon, se oli sarjassamme niin kuin 500 tai tonni kuussa, mutta sillä niin kuin, että loppuunsa aika tuntuvasti niin kuin tuki sitä, että palkataan se tyyppi. Ja se taisi olla just, että olikohan se nyt 3 kuukautta, että se ei ole mikään älytön aika, mutta kuitenkin just semmoinen, että jos joka päivä käy jotain tekemässä, niin pystyy aika paljon oppimaan. Mm. Ja tämäkin on ollut semmoinen, että loppuunsa mä itse asiassa on itse Coders Early Years, tunnistakaa vahvuutenne, blogissa itse vähän puhunut tästä, että mitenkä meillä tapahtuu työntekijöiden kouluttaminen. Ja te olette itse asiassa tämän oletettavasti hieman epämiellyttävän putken käyneet läpi, mutta mä uskallan myös sanoa, että se on aika tehokas putki, eli että periaatteessa meillä rekrytointi ja työntekijöiden kouluttaminen menee tällä mestarikisälli periaatteella periaatteessa. Eli just se, että tyyppi tulee, ei välttämättä ole hirveästi työkokemusta ja pohjaa, ja sitten minä tiesin asiasta tai en, niin minä vaan niin kuin opetan, että no näin minä sen ainakin teen. Joka oli tietysti etenkin, että Vilille vähän loogisempi, koska minä sen, että tämä on koodari, mutta Iidan kohdalla vähän jännempi, koska mie en uskalla sanoa, että minä teen videoita niin kuin oikein sanan missään merkityksessä, mutta silti oletan, että täällä on jotain kuitenkin oppinut sitten kyllä sen kautta, että on ollut niitä kuitenkin oikeita työtehtäviä, että se tulee vähän sen kautta sitten. Kyllä. Onko muuten niin kuin tästä mestarikisällistä sitten niin kuin ajatuksia? Eikä, kai se nyt tietyllä tavalla, jos joku tietää paremmin ja puhun paskaa, niin sitten ottakaa tämän niin kuin semmoisen nyrkillisen suolaa kanssa. Mutta niin kuin, että te nyt kai periaatteessa voitte antaa joitain niin kuin ajatuksia vähän siitä, että minkälaista on niin kuin käydä tämmöisen niin kuin mestarikisällityylillä. Voiko nyt jopa sanoa kärjistettynä oppia ammattiin? No siis minkälaista se on, niin no siitä nyt voi sanoa ainakin tehokasta. Hyvin yksinkertaisesti. Kyllä sinne ainakin oppii hyvin, hyvin nopeasti. Että mitä nyt itsekin, niin 1,5 vuotta ollut kohta täällä, niin ihan älyttömästi oppinut verrattuna vaikka amikseen sitten. Onko sulla sitten tavallaan, että minkälaisten juttujen kautta on tapahtunut se oppiminen? Eli just tämä, minä yritän sillä, että minä en niinku pelkästään puhu itse tässä, niin just se, että oliko se vaan, että sulle annettiin tietokone, että opi, vai minkälaisen mitä se on konkreettisesti, joitakin niin semmoisia asioita? No siis, sehän nyt taitaa mennä aika lailla silleen, että kerrotaan se, tai annetaan periaatteessa tehtävä, ja siihen nyt ei anneta niin kuin liikaa ohjeistusta kummiskaan. Että sinä pitää itsekin miettiä, että mitä sinä tekee hyvin, hyvin paljon. Että silleensä. Ja tuosta ehkä niin kun etenkin, me kerron tästä pian tarkemmin, mutta en silleen, että Iida ei saa valmiita vastauksia minulta myöskään tähän kysymykseen, niin ehkä enemmän koodipuolelle spesifinä on just myös se, että se meidän tyyli on enemmänkin, että vähän periaatteessa insinöörilähtöinen, eli se tyyli on, että mun tyyli, että mä pyrin opettamaan nimenomaan sitä logiikkaa, koska sillä hetkellä, kun sä osaat sen logiikan, niin sä osaat koodata ihan kaikilla kielillä.
joka on ihan kätevää. Että nimenomaan kun ymmärtää niin kuin perusluupit, perusalgoritmit ja niin kuin, että jos on minkäkinlainen kasa dataa, että miten sitä kannattaa käsitellä. Ja se nyt ainakin mitä tässä on niin kuin Vilja seurannut ja tietysti Oonakin on saman putken läpi käynyt, että se kuitenkin taitaa olla aika tehokasta, kun alkaa niitä naksahuksia tapahtua, että niin kuin saa siitä logiikasta kiinni, että mitä tehdään milloinkin ja ennen kaikkea miksi. Siis joo, todellakin voin niin kuin sanoa, että se on just siinä, kun sen älyää vaan, että hei, tämän takia tämä tehdään tai näin tämä vaan toimii, niin ja se on niin tehokasta nimenomaan, että sen sijaan, että annetaan se vastaus, että se pitää älytä itse, koska monesti siinä käydään jonkunlainen reitti päässä, että miten siihen lopputulokseen päästään. Mm. Ja sitten jos, kun ihmiset joutuvat sen tekemään monesti, niin ne osat ihmisten aivon neuroverkoissa kehittyy paremmaksi. Eli siinä on ihan niin kuin jopa biologinen taustakin periaatteessa sille, että miksi ihminen, kun kerran päätä hakkaa johonkin ongelmaan ja ratkaisee sen, niin se yleensä ei tee sitä samaa virhettä uudestaan, kun se on kerran hakannut päätä seinään. Sille, että aina tämä oli se. Yleensä ei tee sitä samaa virhettä. Se pari kertaa tekee, niin kyllä se varmasti sieltä sitten löytyy. Mutta mitenkä sitten, niin kuin, ehkä sitten tämä vielä epätavallisempi tämä Iidan polku täällä kuitenkin, että koska en tosiaan ole mikään niin kuin video pro, mutta silti minä olen pääasiassa ollut niin kuin se ohjaava tyyppi täällä, että minkälaisia on sitten ollut kokemukset tässä tämmöisellä niin kuin eri tavalla luovalla puolella, koska koodaaminenkin on luovaa työtä. No. Ja kyllä se selvennyksen, että Iida on nimenomaan siis täällä tehnyt niin kuin pääasiassa videoeditointia, videotuotantoa, voisi sanoa. No siis, kun koulussa meille antaa siellä, että joo, että niin kuin etsikää netistä ilmaisia videoita ja tehkää mainosvideo tyylillä, niin siinä ei ole sitten itse päässyt tavallaan niin kuin miettimään sen enempää, vaan se on vaan ollut silleen, että joo, no tuonne nettisivuille, no tuossa on kiva aurinkoranta, no tuossa on kiva palmupuu ja tälleen. Mutta sitten, kun täällä on niin kuin periaatteessa oikeita, niin kuin, siis no siis asiakastöitä, ihan, että ne, niin kuin, ne on oikeita töitä, niin siinä että joutuu miettimään vähän enempi, ja se on niin kuin opettanut tosi paljon. Että ei ole vaan silleen niin kuin aivotonta toimintaa, että leikkaa liimaa tyylillä, vaan niin kuin ihan, että pitää pistää ajatusta siihen hommaan. Niin se on ollut niin kuin tosi opettavassa tässä, mitä mä oon nyt ollut täällä 8 viikkoa. Pari kuukautta. Joo. Ja tuo on ehkä se, että tietyllä tavalla noissakin kuitenkin mun tyyli opettaa etenkin on silti vähän logiikkavetoinen, sanotaan näin. Eli just tavallaan, että puhutaan just siitä, että jos vaikka niin kuin mistä tässä vlogista mainihin, tämä tulee julkaisuun siis vielä erikseen se vlogivideo. Vlogissa puhutaan siitä, että minkälainen tämä podcast-päivä on. Niin just vähän sitä, että niin kuin, että puhutaan esimerkiksi ihan siitä, että mitenkä niin kuin tämmöinen jatkuvuus menee loogisesti videolla, ja just, että jos on jotain liikettä, niin miten se pitää tehdä, että niin kuin sit tulee semmoinen olo, että vaikka, että, no just vaikka kärjistettynä se on aika iso juttu se, missä niin kuin, että TV-sarja on teknisesti hyvin kuvattu, jos ihmiset pystyy niin kuin vaikka sitkomeissa tai muissa niin kuin periaatteessa, että ne pystyy vaikka ulkomuistissa piirtämään sen asunnon. Niin silloin se on, että se on kuvattu siten, että tavallaan ne kaikki jatkumot on loogisia, että niin kuin ymmärretään vaikka mistä huoneesta tullaan mihin huoneeseen ja kaikki tämmöinen. Ja niin kuin se on se, millä tavalla me itse on oppinut sen, että me on ihan puhtaasti ottaa helekutin Simpsoneita ja muitakin, niin kuin ihan kattonut sillä silmällä, että niin kuin yritän just katsoa, että okei, että niin tälleen tämä menee, että kun et ensin vaikka kuvataan jotain Simpsonien talon, vaikka monet tietävät, että kuvataan olohuoneesta portaisiin päin, niin joku menee portaat ylös, ja sitten, että miten se siirtymä tehdään, että kuvataan sinne portaiden yläpäähän, että niin kuin pysyy koko ajan kärryillä siitä, että missä päin talossa mennään. Ja se on etenkin niin kuin tämmöisissä lavastetuissa tilanteissa vielä tärkeämpää, koska ne ei ole oikeita taloja, mutta sen pitää kamerassa näyttää niin kuin loogiselta jatkumalta aina. Ja ne on niin kuin semmoisia tavalla, että se on se tyyli, millä me itse on oppinut, että me vaan rupeen kerta kaikkiaan katsomaan asioita niin kuin sille analyyttisesti, että miten tämä on tehty. Ja niitä on varmasti aika paljon tullut nyt tässä etenkin niin kuin noissa niin kuin mainosvideossa se korostuu, että asiat pitää niin kovalla temmolla saada kerrottua ja silti siten, että ei tule käyttäjällä semmoinen olla, tämä mitä tapahtui tämän siirtymän aikana. Niin, kyllä, kyllä. Vidille joku viiltävä kommentti tähän. Ei ole nyt. Joo, ja sitten ton lisäksi ehkä voin niin kuin mainita sen tältä omalta listalta myös, että koodareille se koulutus ei ole niin tärkeä. Ja tämä ei ole absoluuttinen fakta, tämä on mun mielipide,
niin kuin, no kuitenkin työnantajana, eli sinne jonkunlainen validius on sitten sen suhteen. Mutta niin kuin just tämä, että mä vähän tähän yritin kirjatakin sitä, että tärkeämpää on tietyllä tavalla kuitenkin ne referenssit, ja sitten ennen kaikkea ne, mistä mie puhun joka saakelin kerta, ne harrasteprojektit. Eli just se, että, ja tästä on nyt LinkedInissäkin ollut aika paljon keskustelua, etenkin niin kuin koodipuolella, että se ei enää ole nykyään semmoista, että katsottaa vaan, okei, isossa firmassa esimerkiksi on, ja se on varmasti just jonkun palkkataulukkojutun takia, että se pysyy yhtenäisenä, se on monesti sidottu koulutukseen, joka on sitten koodipuolella vähän ongelma, mutta tämä on vaan helpoin tapa. Niin just sitten tämä, että etenkin pienemmissä firmoissa, niin se on kuitenkin enemmän nimenomaan se, että katsotaan puhtaasti sitä osaamista. Ja just on sille, että sillä ei ole nyt niin väliä, että onko käyty yliopisto ja AMKki yhtä aikaa, ja kaikki on tehokasta ja vau, vaan enemmän se, että osaako koodata, koska niin kuin itselle esimerkiksi meidän tyylillä, millä me tehdään, niin se on ehdottomasti tärkeintä, että jos niin kuin käydään, että minä ja koodari käydään asiakkaan kanssa palsussa, jutellaan, että mitä hän haluaa, mies speksaan sen, että millainen se olisi, ja sitten jos asiakkaan kanssa vielä jutellaan, että se käännetään vähän niin kuin vielä ihmiskielelle, että niin kuin tämmöinen oltaisiin siis tekemässä, olihan oikein, jos on ok, niin sen saman speksin pohjalta periaatteessa sen koodarin pitää vaan osata niin kuin niillä ohjeilla rakentaa se. Eli just tämä, että niin kun koodaristo eniten iloa silloin, kun se pystyy olemaan autonominen, etenkin siinä suhteessa, että kun annetaan, niin kun, että hei, tämmöinen järjestelmä, sitä käytetään tämmöiseen asiaan, ja sitten vaikka, kohderyhmä on tämä, joka niin kun kertoo vaikka designerin pitää huomioida, vaikka ikäluokan perusteella, että miten isot fontit ja muut laitetaan, ihan kaikkea tämmöistä. Ja että niin kun koodari osaa myös itse ajatella, mikä niin kun esimerkiksi on nyt Vidillä lähtenyt merkittävästi edistymään nyt pikkuhiljaa, kun on päässyt niin kun siihen, että hänen ensimmäinen projekti on nyt julkaistu pilottiin. Ja sitten se, että kun on kattonut vaikka, no niin kavereille heti, no niin nyt tänne, tulkaa kokeilemaan. Ja sitten on ruvennut niin kuin se analyyttinen aivo toimimaan, kun on kattonut vierestä, että ne käyttää sitä järjestelmää. Ja sitten joutunut, että ei hitto, totta, että tuo ja tuo on vähän epäloogisesti tällä hetkellä. Joo, näitä kyllä sattui tosissaan, kun näytin, no tätä ensimmäistä projektia, niin ne vähän näytin, niin minä vaan ajattelin jossain välissä, että ei, mitä minä olen miettinyt, ei tämä nyt voi näinkään mennä ihan, mutta joo. Mutta se on myös sellainen iso juttu, että monessa isommassa firmassa sun ei tarvitsikaan miettiä tuommoista, että UX-tyypit ja se koodari on niinku eri tyypit, mutta just meidän kokoisessa firmassa se on ainakin mulle tosi tärkeää, että tyyppi, joka koodaa, niin sillä olisi hyvä olla juurikin se joku logiikka siinä mukana, joka tulee vaan kokemuksen kautta, että ymmärtää, miten ihmiset oikeasti käyttää sitä ohjelmaa. Ja se on niinku tavallaan nyt se mutkan kautta tämä pointti niinku tähän, että ne referenssit ja ne on niinku ne tärkeimmät, että kun se tommosia asioita ei ensinnäkään voi edes oppia koulussa, vaan se tulee vaan niinku aika lailla kokemuksen kautta, järkeilyn kautta. Et se ehkä tuosta mainintana. Sitten toki nykyään kouluttautumismalleina yksi, mikä on käsittääkseni nyt aika uusi Suomessa, on just tämä Hive, josta on niinku taas omat blokkaukset, mistä Oona kirjoitti, että pikakoulutukset hivenen arveluttavat. Me ollaan hyviä näissä nimissä, niin et sille, et siinä on jännä, että se on pointti, että se on taas koulu, missä ei ole opettajia, porukka, niin kun, oliko se nyt jopa, että ne niin opettaa vähän niin kuin toisiaan, että ne tekee projekteja ja ne keskustelee ne projektiryhmät keskenään ja ne tekee juttuja. Ja siellä on yksi semmoinen joku yksi ohjaava tyyppi, mutta se ei ole suoranaisesti opettaja, vaan se pyörittää koko sitä hiveä höskää käsittääkseni. Joku about tämmöinen. Ja siinähän tällä hetkellä esimerkiksi Suomessa on se ongelma, että se ei tainnut ainakaan, siitä oli jo keskustelua, että se on ehkä menossa, mutta as for now, kuvaushetkellä, niin se ei ole esimerkiksi opintotuen piirissä. Ja sitten se on monelle vähän ongelmalla, että jos sä vetit 3 vuotta kestävä koulutus, ja sä et saa, niin kun, koska sä oot opiskelemassa, sä et saa rahaa työkkäristä, sä et saa niin mitään työttömyyskorvausta, mutta sä oot koulussa, mutta kun sä ei ole tunnistettu oppilaitos, niin sä et saa opintotukkeen. Niin sen takia se on kai tällä hetkellä joko, että sinne tullaan, niin kun, no niin kun sitä oli vähän sitä ongelmaa, kun sanottiin aika lailla suoraan, että tänne ei haluta niin kun valkoisia ihmisiä. Se oli aika suoraan sanottu jossain ekoissa artikkeleissa. Sitten se oli vähän semmoinen, ja sitten se, sittemmin on kumottu se lauseke, ja niin kun vähän tämä, että siitä voi olla näitä, jotta Erasmus-ohjelman tai muun kautta tulevia ihmisiä, mitkä saa niin kun jotain tukea. En tosiaan tiedä, toimii se Erasmus käytännössä tähän, mutta just se, että tulee jollain ohjelmalla ja siitä saa tukea. Mutta just vähän niin kuin, että Suomen kansalaisena niin ainoa tapa on tyyliin se, että sä menet jonkin uudelleen koulutuksen ja sitten tyyliin jollain liiton rahalla käyt jotain tämmöistä.
Et se on ollut sen koulutuksen kai isoin ongelma Suomen byrokratiassa, että miten ne ihmiset niinku rahallisesti selviää sen 3 vuotta. Mm. Mutta muuten niinku ideana näkisin, että ihan hyvä, se voi toimiakin. Ja tähän perustuu niinku johonkin malliin, mikä oli just tuossa Ranskassa tyyliin. Ranskassa, joo. Että tämä hive on sieltä peräisin, mutta just että itse näen, että se voi ainoastaan kompastua oikeastaan siihen Suomen byrokratiaan. Et ideana uskon siihen ihan täysin kuitenkin, että se voipi toimia. Mutta eikö sitten vasta ollut joku lehtijuttu, ainakin itse luin, että kyllä sillä ihan porukkaa taisi olla ihan täynnä se. Niin hakijoita oli, kyllä. Joka oli itse toinen ongelma, mihin ne törmäsi, kun ne laittoi siihen maksimi-ikärajaan, oliko se tyyliin 35 tai jotain, ja sitten porukka vähän lähti siitä, että no kyllähän tämä vähän harmittaa, että oikein hypetetään tämmöinen uudelleen kouluttautumisohjelma, ja sitten ikäraja on niinku semmoinen, milloin ihmiset ei välttämättä ole ekassa työpaikassakaan. Niin. Sitten vähän tuli, että vähän ikäsyrjintää, ja sitten taas sitten missäkin ikäraja lähtee pois hiveestä, kun tuli vähän mediahuomiota, että ei nyt oikein tämä, että vaan alle 35-vuotiaita ei valkoisia hyväksytä. Siinä tuli ehkä tiettyjä tämmöisiä eettisiä ongelmia. Mutta onko muuten tota hiveestä ajatuksia, toiveita, unelmia, turhia toiveita? Ei, kuulostaa oikein hyvältä siis. Niille, ketkä sinne vaan niinku menee, niin varmasti oppivatkin jotain. Kuulostaa hyvältä systeemiltä, ainakin itsestä. Mm. Kyllä tuo mullekin niinku kuulostaa silleen hyvältä. Et toki niinku, kyllähän siinä varmasti on joitain niinku ongelmia, kuten niinku kaikessa koulutuksessa, mutta päällisen puolen kumminkin. Mikä jottei. Aika näyttää. Niin. Joo. Niin jo, ja hetkinen. Mun piti muuten jostain puhua nyt noista aiemmista aiheista. Se opetus, jotain siitä opetustyylistä. Mestari kisäli style. Mistä mun piti sanoa? Niin siitä, että miten me opetetaan. Joo, no mie nyt niinku, mie en unohtanut sitä kokonaan. Mie unohdin sepa hetkeksi. Mie mainin tähän väliin, että vähän siis tosissaan, kun siis se opettamisen pointti on yleensä siis meillä se, ja nyt käyn tämän vähän nopeasti, että me keretään käydä näitä asioita vielä, että just se, että annetaan nimenomaan harjoitustehtävä, ja se harjoitustehtävä perustuu monesti niin kuin johonkin, mistä se opetteleva tyyppi jo tietää jotain. Eli tämän takia tosi usein on vaikka, että pelaatko jotain pelejä? Lähes aina IT-alalla vastaus on ollut kyllä. Ja sitten tulee, no mitä pelaat? No tämmöistä peliä. Ja sitten katsotaan, no niin sillä pelillä on joku avoin rajapinta, mistä voi hakea tietoa. Ja sitten vähän niin kuin annetaan tehtäväksi, että siellä kun aina pelin ylänurkassa on se semmoinen hahmoportretti, missä näkyy ne hahmon niin kuin tapot ja kuolemat ja assistit ja buffit ja muut, niin tee rajapinnan pohjalta niin kuin semmoinen, mutta selaimeen. Eli just se, että kun se tekijä tietää, miltä sen lopputuloksen pitää näyttää, jopa paremmin kuin minä. Että minä olen nähnyt sitten vaan tyyliin sen kuvaan, että no näköjään on, niin kuin, että mitenkä paljon on tappoja ollut viime pelissä ja mitenkä niin kuin paljon on kultaa kerätty vaikka, tai niin kuin, että mikä ikinä peli on kyseessä. Niin just sitten tämä, että sitten sillä tavalla sitä on hyvä lähteä oppimaan, kun jo tietää vähän, niin kuin, miltä se lopputuloksen kuuluisi näyttää. Sen takia mun suosittu ohjelmointitehtävä vinkki harrastelijoille on se, että tehkää ekana laskin. Työ tiedätte, miten laskimen kuuluisi toimii. Ja jos ette tiedä, työ voitte ottaa oikean laskimen ja verrata, että toimiko se teidän tekemä laskin samalla tavalla. Koska laskimessakin on kuitenkin kaikki laskujärjestykset ja muut, mikä toki nykyään monet ohjelmointikieletkin hallitsee ne suoraan. Mutta se on vähän semmoinen juttu, mikä niin kuin, että just se, että koodatkaa ekana jotain, minkä työ tiedätte, miten sen kuuluisi toimii. Ja sitten monet se tavoite on, että sitten tehdään joku sisäinen projekti meille, ja sitten sen jälkeen tehdään jotain muita juttuja, niin kuin semmoisia pieniä palasia, vaikka jos että tee meille graafinen kalenteri tai niin kuin, että joku pieni palanen isompaan projektiin. Ja sitten usein palataan siihen ekaan tehtyyn projektiin, ja sitten toivon mukaan se niin kuin reaktio siihen omaan koodiin on ihan suunnatonta kringeä ja häpeää. Ja sitten vähän niin kuin nimenomaan huomaa sen itsekin, että miten pitkälle on jo tullut. Ja sitten samalla voi ehkä parhaillaan sitten tehdä vähän niin kuin, että nytten tämä juttu, minkä sä teet ekana, ja sitten että nytten alusta asti uudestaan. Ja siihen ettei niitä samoja virheitä kuin silloin viimeksi, ja siihen vähän niin kuin erilaisilla aivoilla voit nytten tehdä tämän. Ja se on vähän niin kuin meillä se strategia, ja se on ollut tosi toimiva so far. Ehkä toisaalta, että onko tästä nyt niin kuin vielä vidillä mitään kommentteja, että ootko huomannut sitä jossain asioissa esimerkiksi erityisen toimivaksi ja tai niin kuin yleisesti fiiliksiä siitä tyylistä? Yleisesti vaan, että hyvinkin toimiva, ei siinä.
Että en mä nyt tiedä, mitä tuohon sanoisi muuta. Toimiva. Mut se on ihan kyllä. Se on hyvä vastaus. Että se on niin kuin, että nimenomaan, että siinä on se logiikka pohja vähän toimii siinäkin tyylissä. Kyllä. Mutta sitten ennen kuin minä hyppään tähän, mulla on enää yksi juttu täällä itsellä, joten kuulijat, älkää huoliko tästä kestosta, joten ehkä enemmän se, että onko teillä vielä jotain, mitä haluatte nostaa esille, että onko teillä kirjattuna jotain, mistä ei ole puhuttu ja näki sitten, että nykyaikaisessa kouluttautumissa, etenkin vaikka sitten ammattiin, että mitä olisi hyvä ihmisten tietää, mitä ei välttämättä tiedä, että tuliko muita vielä tuommoisia niin kuin vaihtoehtoisia tapoja kouluttautua esimerkiksi, tai jotain pointteja omista kokemuksista. Puhuttiinko myös siirtohausta vielä? Siirtohausta ei. Okei, okay, joo. No se ainakin tuli vastaan tuossa itse, kun no varmaan jo silloin, kun hain AMKiin, niin siirtohaku jossain vaiheessa tuli vastaan, että pystyy tosissaan vaihtamaan alaa, jos se on AMKissa ja yliopistossa pystyt vaihtamaan, jos se on jokseenkin lähellä sitä niin kuin alkuperäistä, mille oot, mitä alaa oot opiskelemassa. Esimerkkinä voisi tyyliin toimia ehkä, että jos tämmöistä olisi, että oot ollut jollain paino grafiikkapuolella ja haluat siirtyä vaikka videotuotantoon, että se on tämmöinen vähän niin kuin rinnastettava. Joo, justi luultavasti tämmöinen, että en toki tiedä, että mikä se raja on sitten, että varmasti tuskin, vähän tapauskohtainen. Niin, tuskin voit IT-alalta johonkin autoalalle hypätä suoraan, mutta sanotaan, että 5 vuoden päästä ei ole paljon eroa enää kohta. Mutta joo, sekin on ilmeisesti mahdollisuus, että voit vaan vaihtaa. Ja siirtohaku nimellä nimenomaan löytyy. Joo, siirtohaku. Eli jos tuntuu, että olette päässeet kouluun ja olette jo käynyt sitä, että tämä ei ole ihan se mun juttu, mutta joku rinnakkainen voisi olla, niin tämmöinenkin on olemassa. Kyllä. Oliko Iidan listalla jotain? Ei ole mitään. Mitään ei ole. Ei ole mitään. Tyhjempään tekniikka, työnohjauksesta. ehkä sitten niin kuin yleisenä, koska kuitenkin nykyajan kouluttautuminen, eli pointti taas nimenomaan ei vaan koulut, vaan kouluttautuminen, niin haluan nostaa sen pointin esille, mikä on tullut vastaan itsellä tosi monessa, tosi monella kaverilla, tutulla, kollegalla, nisäkkäällä. On se, että opetelkaa, niin kuin, että jos haluatte varmasti päästä johonkin töihin, sanotaan nyt sitten näinkin kärjistetysti, niin opetelkaa niin kuin ATK-juttujen ihan perusteet. Eli että osaatte käyttää ne, mitkä ennen kirjoitettiin CV-hän ja nykyään niitä ei suunnilleen näissä tarvii, että osaa vaikka Office-ohjelmat. Osaatte niin kuin, no ehkä menee sinne ja rajoille ATK-taidossa, mutta että osaatte vaikka niin kuin perus nettisivujen sisältöä päivittää. Eli vaikka että WordPressistä ymmärrätte ihan perusteet. WordPressinkin taittaa nykyään saada tyyliin, en muista oliko se ikinä, että oliko se wordpress.fi vai se piste, wordpress.org, missä sai sen version, että voi vähän niin kuin saada valmiiksi asennetun WordPress-sivuston. Eli niitä on keinoja, millä työ voit tehdä ilmaiseksi käsittääkseni saada WordPressiin, jossa te voitte vaan niin kuin kokeilla ja opetella juttuja, miten ne artikkelit toimii ja miten ne sivut toimii ja miten muutetaan sisältöä ja muuta tämmöistä. Niin siitä on hyötyä niin kuin just tämmöinen, että niin kuin mä vähän tämän itselle kirjasin, että kun se auttaa ihan jokaisessa työssä. Et esimerkiksi mä oon törmännyt just siihen, että niinku esimerkkitilanteita vaikka, että tuolla, mikä se termi oli, ei yritys, vaan niinkun, no niinkun hanke, niin järjestö oli se termi. Eli niinku etenkin tuolla järjestökentällä on törmännyt niinku järjestö- ja hankemaailmassa itse asiassa molemmissa, niin tyypit on todella hyvällä prosentilla päässyt niin kuin harjoitteluista tai muista niin kuin töihin, tai saaneet pidempiaikaista työtä, tai olleet esimerkiksi hankkeessa ja muuten todella hyödyllisiä, kun he ovat tehneet sitä jotain perustyöttään, mutta he ovat lisäksi pystyneet vaikka tekemään esitteitä, eli ihan vaikka niin kuin Wordillä, tai kärjistettynä vaikka Fotarilla tai jumalata Paintillä, osaa tehdä niin kuin ihan perusesitteen, mikä voi aanilloiselle tulostaa ja jakkaa, että niin kuin saadaan semmoinen tehtyä. Koska kaikki ei osaa sitä, että niin kuin lisätään logo, kirjoitetaan tekstit, otsikko vähän isommalla. Niin kuin, että tämmöisten osaaminen, siitä on apua. Ja sama homma, että etenkin hankkeilla ja järjestöillä on monesti aina nettisivut. Ja sitten sinne pitää vaikka päivittää, että mitä hanketta se järjestö, että mitä se on tehnyt, että vaikka ajankohtaista osioa, tai alkaa joku uusi projekti, niin siitä tietoa sinne sivuille. Niin kuin osaa WordPressinkin ihan perusteet, niin pystyy olemaan se tyyppi parhaillaan siellä, joka niin kuin päivittää niitä. Ja se ei tietysti kaikilla ole sitä, että
koska suurin osa ihmisistä, jotka ovat tehneet tämän reitin, niin yleensä vaan kiroavat sitä, että miten ihmiset ei osaa tätä. Ja sen takia se pointti on, että minä sanon, että opetelkaa, enkä että kannattaa opetella, koska se ei ole vaikeeta. Se on, nämä molemmat asiat on Juman kautta viikonlopun homma. Et se on oikeasti niin kuin, se on vaan niin kuin kehtaamisesta kiinni. Me uskallan sanoa, että tämä ei ole niin rakettitiedettä niin kuin Office-ohjelmat ja WordPressin sisällön päivittäminen. Koska ne on kirjaimellisesti tehty ihmisille, jotka ei osaa käyttää ATK:ta. Ne on tehty todella helpoksi. Et niin kuin ihan yleisenä uravinkkinä, jos opettelette tämmöiset ATK-perusteet, siitä on hyötyä ihan koko teidän loppuelämän ajaa. Olitte millä alalla tahansa. Kyllä, näin on. Ja ehkä vähän semmoisena loppupivottina nyt sitten, koska no, katoitte miten tahansa tuota teidän aikajanojanne siellä katsellessa, niin me pyritään kuitenkin nämä pitämään alle tunnissa. Niin lähdetään sitten heippoihin ja viimeisiin ajatuksiin. Toivottavasti tässä nyt jotain infoa myös tarttu. Minä olin siis Codersin Miikka. Minua löytää someista kahvalla Te Kenkae. Ja ehkä viimeisinä ajatuksina periaatteessa tämä mun edellinen. Opetelkaa ATK:n perusteet ja älkää sokkeasti uskoko, että lukio on ainoa vaihtoehto. Nämä on minun parting words. Joo, minä olin Codersin Vili. Näkyykö paita? Kyllä. Ja minut löytää LinkedInistä ja opiskelkaa. Sieltäkin. Opiskelkaa paljon. Stay in school kids. Tai jotain. Joo, ja minä olen paita. Ei vaan, minä olen Iire ja älkää aina kuunnelko vanhempianne, etenkään niin kuin opiskelun suhteen, että älkää tehkö kuten minä ja odottako 9 vuotta, että pääsette opiskelemaan sitä alaa, mitä haluatte, vaan niin kuin lähtekää suoraan, vaikka sitten yläasteelta tai sitten lukion jälkeen suoraan opiskelemaan sitä, mitä haluatte. Yes. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Tämä oli, että mitä vattua on nykyajan kouluttautuminen. Toivottavasti opitte jotain. Toivottavasti tilaatte kanavaa ja laitatte peukkua ja kaikki kanavat Codersilta seurantaan, kun me ollaan niin hirmu kivoja, filmaattisia ja informatiivisia. Toivottavasti sulla on ollut muuten aivan mahtava päivä. Ja muutenpa sitten tiistaina taas uutta jaksoa. Tosi jos katsotaan myöhemmin, niin se voi olla sitten niin kuin, te olette nähneet jo sitten tätä seuraavan jakson, mutta kaikissa tapauksissa joka tiistai uusi podcast ja nähdään sitten ensi kerralla. Moikka! Moi!